toivottavasti tallentaa tätä videoa. Se tallentaa sen vaan. Joo. Noin. Joo, nyt se näkyy ainakin mullakin täällä, että se tallentaa jo. Haluatko sanoa ensimmäisenä? Mutta niin, no ihan ensimmäiseksi, että haluatko esitellä itsesi? No voin lyhyesti joo. Eli toimin kauppa-oikeuden professorina oikeustieteellisessä Turun yliopistossa. Ja omat tutkimusaiheet liittyy eurooppalaiseen ja kansainväliseen immateriaalioikeuteen, eli tällaiset niin kuin patentit, tekijänoikeudet, vastaavat. Sitten kilpailuoikeuteen ja myös niin kuin, kyllä olen kirjoittanut näistä niin kuin kansainvälisoikeudellisista kytköksistä ja siellä niin kuin kiinnostaa myös sitten niin kuin tämä niin kuin globaali sääntely ja siihen liittyvät prosessit. Että tämmöinen tausta itsellä. Kyllä. Mikä meillä oli seuraavana kysymys? No just toi tutkimuskohteet. Mua vähän kiinnostaa, että mikä sua sai, niin kuin, silloin kun sä itse opiskelet, että miten sä niin kuin, kiinnostuit sit, niin kuin, nimenomaan noista. Joo. No silloin ei kauheasti ollut meidän tiedekunnassa mitään tähän alaan liittyvää opetusta. Hyvin pintapuolisesti oli niin kuin jotain, jossakin yksittäisissä kursseissa sivuttiin näitä asioita, mutta sitten mä olin Nordplus opiskelijana tuolla Tukholman yliopistossa, ja siellä oli aika paljon enemmän sit niin kuin tämän alan opetusta. Ja mä en nyt varsinaisesti ollut mitenkään niin kuin immateriaalioikeuden kursseilla siellä, mutta mä olin tämmöisellä niin kuin Eurooppa-oikeuden kurssikokonaisuudella, ja siinäkin tuli aika paljon sitten enemmän kuin mitä mä olin Turussa opiskellut, ja kiinnostuin siinä näistä aihepiireistä. Ja sitten se oli silloin kansainvälisen ja Eurooppa-oikeuden syventävien ryhmä, niin siinä sitten innostuin kirjoittamaan kanssa niin kuin patentteihin ja Eurooppa-oikeuteen liittyen. Eli mulla oli tämmöinen niin kuin Eurooppa-oikeudellinen kulma näihin kysymyksiin alun perin jo. Että ne oli ehkä sellaisia tavallaan, mistä todella tunsi, että voi oppia niin kuin uutta. Ja sitten tietysti silloin, kun mä opiskelin, niin nämä Eurooppa-oikeudelliset asiat oli muutenkin aika uusia sitten kaikille. Et tuntui, että, niin kuin, että sitten ei hirveästi ole asiantuntemusta Suomessa näistä asioista, niin tuntui siinäkin mielessä mielekkäältä. Ja ehkä sitten jotenkin toi sääntely se on immateriaalioikeuksien sääntely, se on jollain tavalla sellaista niin kuin epäintuitiivistakin osittain, että saa jotain yksinoikeuksia johonkin niin kuin oman ajatustoiminnan ja tällaisen luovan toiminnan tuloksiin, niin se jotenkin se oli semmoinen sopivan ärsyttävä teema kanssa, että senkin takia kiinnosti sitten, että halusi ymmärtää, mistä sen on kyse. Kyllä, se kuulostaa mielenkiintoiselta ja just semmoiselta, että kun ei ole hirveästi täällä ollut silloin esillä, niin just semmoiselta hyvältä aiheelta vähän tutkia enemmän. Joo, kyllä on se jaksanut kiinnostaa kyllä. Oot sä Tapahtuu tosi paljon koko ajan lainsäädännössä ja oikeuskäytännössä myös. Mm. Oot sä ollut niin kuin, sitten asiantuntijana sit jossain, tai niin kuin, sulta varmaan kysytty sit, niin kuin, lausuntoja johonkin tapahtumiin sit maailmalla tai EU-asioissa? No joo, joissain prosesseissa on ollut, niin kuin, jossain oikeudenkäynneissä on ollut asiantuntijana ja sitten mä olin jossain kohtaa, mä olin kanssa niin kuin yritysmaailmassa, olin niin kuin töissä hetken aikaa ja vähän aikaa olin kanssa niin kuin yhdessä asianajotoimistossa osa-aikaisena. Mutta sitten jotenkin vaan jossain kohtaa piti tehdä niin kuin päätös, että haluanko akateemisen uran vai jonkun muun uran. Että ei pysty niin kuin tekemään niin kuin montaa päällekkäin sitten, kun ne on kaikki aika vaativia hommia, niin päädyin sitten niin kuin valitsemaan tämän akateemisen uran kuitenkin ja on ollut kyllä niin kuin siihen tyytyväinen. Että sillä käytännössä niin kuin just tällaisen niin kuin käytännön oikeusriitoihin ja käytännön asioihin tavallaan saa ehkä sitä kosketuspintaa just parhaiten tällaisten niin kuin lausuntojen kautta. Että ne voi olla niin kuin jotain tuomioistuinkäsittelyä, joskus ne voi olla jotain välimiesmenettelyjä, mutta sitten tietty myös niin kuin lainsäädännön valmistelussa, niin usein yliopistojen asiantuntijoilta pyydetään lausuntoja, niin semmoisia kanssa niin kuin olen tehnyt aika paljonkin viime aikoina. Mä olen myös tuon niin IPR University Center, joka on tällä hetkellä 8 yliopiston yhteislaitos tai tämmöinen instituutti, niin sieltä pyydetään kanssa aika paljon tällaisia niin kuin Suomesta, että kun eduskunnassa osallistutaan vaikkapa EU-valmisteluun tai sitten säädetään lakeja, niin sitten niistä
niin kuin suunnitelmista pyydetään asiantuntijalausuntoja, niin niitä tulee vähän väliä, tuntuu, että parin kuukauden välein ehkä keskimäärin sit joutuu tutustumaan tai pääsee tutustumaan sitten niin kuin tällaisiin valmisteluihin. Että siinä pysyy hyvin ajan tasalla. Toi on varmasti semmoinen ala, mikä vaatii just koko ajan niin kuin hereillä oloa siihen, että koko ajan tulee uutta ja tavallaan päivitetään niitä. Kyllä se on joo ja itse olen yrittänyt laajentaa myös tavallaan omaa osaamista tai ehkä pitää sitä niin kuin ajantasalla ja relevanttina, että just tällaiset, niin kuin mistä nyt on viime aikoina paljon ollut puhetta, että sääteleekö EU itsensä hengiltä, niin kuin esimerkiksi tuolla tekoälyn ja datan ja internetliiketoiminnan alustatalouden sääntelyssä, niin niitäkin on yrittänyt sit niin kuin seurata ja perehtyä niihin. Et sieltä tulee myös tämmöisiä monenlaisia kytköksiä sitten tähän mun aikaisempiin asiantuntemuksen aloihin. Niin ainakin musta tuntuu, että kun mä oon itse töissä niin in-house-tiimissä niin harkkarina, niin siellä ainakin silleen, niin kuin, se FIDA-asia ja sitten toi tietosuoja on silleen niin kuin aika Kyllä, tosti nyt niinpä. sille. Joo. Se on aika tavallaan loputon kenttä pysyä edes niin kuin ajan tasalla tuntuu välillä, että siellä tapahtuu niin paljon, että sitten tietenkin pitää erikoistua, mutta että tällainen niin kuin yliopistoproffana sitten tietenkin niin kuin voi pystyä pitämään semmoista niin kuin monipuolisuutta myös yllä ja sitten perehtyä aina tarpeen mukaan sitten aina perusteellisemmin johonkin asiaan. Miten sä ylläpidät sun omaa asiantuntemusta, että miten, niin kuin, onko sulla jotain tapoja, millä sä just tavallaan, että onko se just kysytään jotain lausuntoja, niin sä otat vähän enemmän niin kuin selvää siinä kohtaa, vai onko se jotenkin arjessa sulla mukana? No kyllä se sitten niin kuin yksi hyvä tapa on esimerkiksi, että kun pitää luentoja, niin yleensä sitten vähän kannattaa katsella etukäteen, että onko jotain uutta tapahtunut, ettei nyt opeta vanhoja lakeja ja jotain kumoutuneita tuomioistuinratkaisuja. Että se on niin kuin, useimmiten liittyy tämän tyyppisiin tai sitten johonkin asiantuntijatehtäviin. Ja sitten tietysti niin kuin oman akateemiseen tutkimukseen, että sitten kun tekee tutkimusta jostain aiheesta, niin sitten tietysti pitää niin kuin silloin, mutta sillä aika kohdennetusti kyllä, että ei mitenkään pystyisi niin kuin sillä lailla, kun itselläkin on aika laaja se repertuaari tavallaan, että mistä yrittää ymmärtää jotakin, niin tavallaan sillä lailla, että seuraisi niin kuin kaikkea niin kuin kehitystä ja tuomioistuinratkaisuja, uusia lainsäädäntöehdotuksia, kaikkea tutkimusta, mitä julkaistaan ja näin edespäin, niin ei vaan niin kuin tunnissa riitä vuorokaudet ja oma kapasiteetti siihen, että sillä lailla kohdennetusti aina tarpeen mukaan sitten niin kuin perehtyy ja tällainen. Kyllä. Jotain muistijälkiä, niin sitten yleensä kuitenkin jää, niin sitten se on aina helpompi palata sitten semmoisiin, mistä on niin kuin jotain yrittänyt ainakin ymmärtää sitten. Tällainen. Otetaanko me seuraava kysymys? Joo, haluaisin kysyä. Joo. Jos sun pitäisi selostaa vähän tätä niin kuin alan perusideaa tai perusperiaatteita sellaiselle, joka ei tiedä siitä mitään, niin miten sä selostaisit sitä? No, ehkä sillä lailla, että tavallaan, että kyse on niin kuin pitkälti siitä, että miten voidaan suojata erilaisia niin kuin informaatiotuotteita ja tavallaan miten niitä sitten voidaan hyödyntää, niitä suojamuotoja, jotka suojaa niitä informaatioita niin erilaisissa liiketoiminnan muodoissa, että oli se sitten niin kuin vaikkapa jotain tekijänoikeuden suojaamaa, joka voi olla niin kuin nekin tosi laajalti erityyppisiä juttuja kirjoista ja musiikista niin kuin aina tietokoneohjelmiin, niin tavallaan kyse on niin kuin siitä, että minkälaisia niin kuin suojamekanismeja sitten tällaisten suojaksi on sitten säädetty. Ja sitten toisaalta niin kuin voi olla vaikkapa jotain dataan, tällaisen niin kuin enemmän tämmöisen niin kuin raaka-informaation, vaikkapa mitä jotkut Internet of Things-tyyppiset laitteet tuottaa, tai sitten niin kuin henkilötietoihin liittyvää suojaa. Et ehkä tätä henkilötietojen suojaa mä en ole sillä niin kuin tutkinut niin paljon, mutta siellä on niin kuin uusia suojamekanismeja sitten niin kuin tavallaan esimerkiksi tällaista niin kuin internetiin kytkeytyvien laitteiden
osalta, että mitä ne tuottaa, niin tavallaan jaetaan niin kuin niitä oikeuksia vähän uudella tavalla, että EU on säätänyt tämmöisen datasäädöksen esimerkiksi, niin siinä tulee niin kuin sen tyyppisiä suojamuotoja. Mutta sitten nämä tavallaan kytkeytyy sitten monen muuhun sääntelyyn sitten kanssa, että ei ole pelkästään niin kuin se, että minkälaisia ne suojamuodot on, mitä on luotu siellä, just vaikkapa tekijänoikeuspatentti tai datasäädös tai muita tämmöisiä näin, vaan sitten ne kytkeytyy myös esimerkiksi kilpailuoikeuteen, että sitten voi olla tämmöisiä niin kuin isoja toimijoita, joilla on niin kuin, jotka on sitten vaikkapa määräävässä markkina-asemassa, ja niillä voi olla jotain tiettyjä erityisvelvoitteita sitten tällaisen niin kuin datan jakamisen suhteen tai jotain tämmöisiä niin kuin kilpailullisia riskejä, niin tämän tyyppinen kilpailusääntelykin sit liittyy niin kuin näihin, että se muodostaa tämmöisen aika monipuolisen kokonaisuuden. Ja sitten ehkä vielä niin kuin yksi tämmöinen, että jos ajatellaan vaikka tekijänoikeuden suojan kohteita ja että mitä se tekijänoikeus tavallaan, miten se toimii vaikkapa, niin siellä voi tulla sitten monen tyyppisiä myös tämmöisiä esimerkiksi sananvapauteen liittyviä, taiteen vapauteen liittyviä kysymyksiä, joka sitten kytkee sitä taas johonkin niin kuin perusoikeustematiikkaan sitä aihepiiriä. Että siellä on tavallaan niin kuin hyvin tällaisia niin kuin monipolvisia niin kuin yhteyksiä sitten eri muihin sääntelyihin. Ja mulla on itse asiassa tällä hetkellä käynnissä tämmöinen Suomen Akatemian rahoittama tutkimusprojekti, jossa tutkitaan oikeastaan niin kuin tätä alustatalouden ja tekoälyn sääntelyn tavallaan tällaisia niin kuin merkityksiä just tästä perusoikeusnäkökulmasta, että minkälaisia uusia vastuita sitten tällaisille suurille alustatoimijoille on esimerkiksi asetettu, että miten ne joutuu niin kuin omassa toiminnassaan huomioimaan perusoikeuksia, sananvapautta ja muuta ja tällaisia, mistä nyt paljon puhutaan sitten vaikkapa TikTok kiellettiin tai mahdollistettiin se kielto hetkeksi ainakin Yhdysvalloissa ja tietty Euroopassa on sitten niin kuin omat huolensa vaikkapa disinformaatioon ja vihapuheeseen ja tämän tyyppiseen liittyen. Että tätä keskustelua on paljon, että se liittyy niin kuin tämmöiseen niin kuin kilpailusääntelyyn ja sitten niin kuin ylipäätään tämmöiseen internetin sääntelyyn tällaisten yhteyksien kautta sitten myös niin kuin tämmöisiin niin kuin perusoikeusteemoihin. Kyllä. Onko meillä seuraavasti? Jos mietitään tuota riidan ratkaisumenetelmiä, niin mitä tällä alalla, miten tätä niin kuin hoidetaan? Joo. No siellä on niin kuin tosi monen tyyppisiä. Jos puhutaan niin kuin yritysten välisistä riidoista, mitä ne tyypillisesti tällä alalla on, tietysti joskus voi olla yksittäisiä ihmisiäkin, niin ne on sitten tietty usein ihan menee niin kuin peruskansallisten tuomioistuimien kautta. Ja sitten siellä voi sitten tehty niin kuin Eurooppa-oikeudellisessa kontekstissa, niin voi sitten niin kuin kansallinen tuomioistuin voi kysyä EU-tuomioistuimelta ennakkoratkaisua jostain EU-oikeuden tulkinnasta tai pätevyydestä. Ja tällaisiakin on Suomesta useita niin kuin tuomioistuimet kysynyt. Suomessa ne menee useimmiten niin kuin markkinaoikeuteen tämän alan niin kuin oikeustapaukset. Että ne ei mene niin kuin normikäräjäoikeuksien kautta. Mutta joskus voi olla niin kuin myös, että hallintoriitoja voi olla esimerkiksi sit myös, että kun meillä on sitten niin kuin julkisia viranomaisia, jotka tekevät myös esimerkiksi vaikkapa patentteihin ja tavaramerkkeihin liittyviä päätöksiä, niin ne voi mennäkin sitä niin kuin hallintoreittiä pitkin sitten hallinto-oikeuksista niin kuin tuonne korkeampaan hallinto-oikeuteen. Ja sieltä mahdollisesti sitten voi tulla näitä ennakkoratkaisukysymyksiä. Mutta sitten niin kuin yritysten välisissä riidoissa, niin niissä voi olla myös tämmöisiä niin kuin tällaisia välimiesmenettelytyyppisiä niin kuin yksityisesti järjestettyjä niin kuin riidanratkaisumetodeita, ja se voi olla niin kuin aika yleistäkin sitten, että niissä sitten niin kuin voidaan pystyä sopimaan sitten niin kuin tavallaan julkisuuden valokeilan ulkopuolella, ja sitten ehkä sitten yritysten näkökulmasta takaamaan sitten sitä asiantuntemusta niissä prosesseissa paremmin, ja niin kuin, sit siellä voi olla sellaisia asioita, mistä niin kuin ei välttämättä pysty niin kuin niissä menettelyissä niin hyvin. Esimerkiksi jos nyt puhutaan vaikka patentin pätevyydestä, että onko patentti myönnetty pätevästi, niin sitä tietenkään niin kuin tuommoinen välimiesmenettely ei pysty ratkaisemaan
yleispätevästi, mutta että niiden kahden osapuolen välillä periaatteessa voi jopa sen voi pystyä niin kuin tämmöinen välimiesmenettely niin kuin niitä kahta osapuolta sitovasti määrittämään. Tai sitten joskus voi olla jotain kilpailuoikeudellisia, että jos niistä voi olla myös tavallaan kiistaa joskus, että missä määrin tämmöinen välimiesmenettely voi sitten ratkaista niin kuin sitovasti kilpailuoikeudellisia väitteitä. Että joskus voi olla niin kuin tavallaan tällaisia kiistakapuloita siitä, että mitä kaikkea tämmöinen välimiesmenettely voi ratkaista. Mm. Sitten sen lisäksi niin kuin on paljon tämmöisiä, niin kuin, ja mikä vie ehkä enemmän vielä tämmöiseen niin kuin perinteisempään kansainvälisoikeudelliseen suuntaan, että sitten on tämmöisiä niin kuin kansainvälisiä prosesseja, joissa niin kuin ei välttämättä olekaan niin kuin että missä ei ole niin kuin kaksi yritystä, vaan voi olla niin kuin, valtiot voi olla niin kuin vastaajina ja myös kantajina joissain tapauksissa. Eli maailmankauppajärjestö WTO:n nämä riidanratkaisumenettelyt, niin se on yksi semmoinen niin kuin ihan olennainen myös tällä alueella. Eli siellä on tuon maailmankauppajärjestön sit niin kuin perussopimuspaketista yksi osa on tämmöinen niin kuin TRIPS-sopimus, eli tämmöinen Trade Related Aspects of Intellectual Property Rights, niin sen puitteissa on aika pitkällekin menevää suojaa annettu sitten immateriaalioikeuksille. Siellä on myös tämmöisiä niin kuin, tällaisia niin kuin prosessiin liittyviä vaatimuksia, ja siitä on sitten ne on niin kuin aina valtioiden välisiä prosesseja siellä VTOssa, mutta siellä voi olla niin kuin tavallaan, että yksityiset yritykset voi tietysti sitten niin kuin yrittää saada oman valtionsa sitten niin kuin nostamaan näitä juttuja, eli kyllä nekin siinä voi olla niin kuin mukana kuvioissa. Niin siellä on ollut useita, ehkä mitä nyt sanoisin, 20-30 juttua ainakin, jotka on koskenut niin kuin immateriaalioikeuksia siellä VTOssa. Ja nytkin siellä on tällä hetkellä, mä tiedän ainakin niin kuin 2 juttua, jotka on EU nostanut, kun EU on kanssa siinä niin kuin keskeinen toimija, kun se kuuluu tähän niin kuin kauppapoliittiseen toimivaltaan nämä TRIPS-asiat, niin se on nostanut Kiinaa vastaan 2 juttua, jotka liittyy tämmöisiin standardiessentiaalipatentteihin, ja ne koskee tällaisia niin kuin itse asiassa Kiinan tuomioistuinten toimintaa. Et kiinalaiset tuomioistuimet ne on antanut tämmöisiä niin kuin määräyksiä, joissa tavallaan niin kuin pyritään estämään sen saman jutun käsittely missä tahansa muussa tuomioistuimessa maailmassa. Ja ne on pyrkinyt sitten määrittämään niin kuin näitä myös tällaisia niin kuin patenteista maksettavia korvauksia, eli tällaisia rojalteja niin kuin maailmanlaajuisesti, niin EU on sitten tästä vähän ottanut sitten niin kuin itseensä, ja tämä toinen juttu on silloin aika pitkällä jo, että siitä pitäisi tulla sen paneeliratkaisun tämän kevään aikana, ja toinen juttu on silloin, se on tuossa, koska se ennen joulua just, että tammikuun alkupuolella laitettiin vireille, tai tuli se tieto, että se on laitettu vireille, ja se koskee tämä jälkimmäinen juttu nimenomaan näitä rojalteja, että onko ne niin kuin liian alhaisia, eli se EUn väite on, että siellä poljetaan vähän niin kuin hintoja, ja sitten samalla sitten yritetään varata se päätöksenteko yksinomaisesti näille niin kuin käytännössä kiinalaisille tuomioistuimille. Toi on ihan mielenkiintoinen. Sitten on ollut niin kuin, sit viime aikoina myös tämmöinen, kun on tämmöistä niin kuin tupakkatuotteiden, sitä niin kuin askien näitä niin kuin kuvia ja siinä esittäviä tavaramerkkejä koskevaa sääntelyä, mikä niin kuin rajoittaa sit niiden tavaramerkkejä ja erilaisten niin kuin myyntielementtien käyttöä, niin on ollut tämmöinen juttu kanssa niin kuin tuolla VTO:n riitojen ratkaisupaneelissa, ja siinä tuli niin kuin nämä tavaramerkit tuli tavallaan siinä, että sekin oli ihan tosi mielenkiintoinen juttu. EU:ssa on tällainen Trade Barriers Regulation, joka on tämmöinen niin kuin EU-asetus, jonka puitteissa sit niin kuin yritykset voi yrittää saada niin kuin EUn nostamaan näitä juttuja sitten niin kuin muita valtioita vastaan. Että se ei ole mikään absoluuttinen oikeus koskaan sillä yrityksellä, mutta että se voi niin kuin käyttää hyväkseen tällaista menettelyä, joka sitten niin kuin laukaisee sen, että EU:ssa sitten joudutaan käymään niin kuin läpi se keissi, että onko siinä riittävät intressit ja niin edespäin, mutta siinä on kuitenkin lopulta myös tämmöistä niin kuin poliittista harkintaa sitten mukana. Mutta siinä on tämmöinen niin kuin luotu, ja Yhdysvalloissa on kai samantyyppinen järjestelmä
sielläkin tavallaan yritykset voi pyrkiä niin kuin saamaan Yhdysvallat aloittaa jotain tällaisia juttuja, mutta mä en tiedä, Trumpin aikana varmaan kauheasti mitään. Voi olla, että hän pyrkii vaan sitten ohittamaan tämän VTOn kiusallisena kansainvälisoikeudellisena sääntelynä enemmän tai vähemmän. Mutta tämmöisiä on niin kuin siellä puolella. Sitten on vielä niin kuin tämmöistä kansainvälistä investointisuojamenettelyä. Eli se on sitten vielä tämmöinen erillinen mekanismi, jossa sitten mä olen siitä joskus kirjoittanut niin kuin immateriaalioikeuksiin liittyen yhden tämmöisen tutkimuksen. Se on tämmöinen ihan niin kuin kirjan chapteri vaan, mutta eli siinä on sitten tavallaan vielä erityyppisestä mekanismista kyse. Eli siinä on sitten niin kuin valtiot on voinut sopia keskenään tällaisia niin kuin investointisuojasopimuksia, jossa tavallaan annetaan yleensä niin kuin vastavuoroisesti kummankin valtion tavallaan yrityksille suojaa, että jos nyt vaikkapa joku Argentiina investoi vaikkapa Suomeen tai Euroopan unioniin, niin sitten annetaan niille argentiinalaisille investoijille jotain tiettyä perussuojaa, ettei sitä nyt sitten niinku suurin piirtein kansallisteta seuraavana päivänä sitä investoitua yritystä, tai jos on vaikka luotu joku yritystoiminta tai tämmöinen, ja vastaavasti toisinpäin tietenkin sitten, että jos eurooppalaiset yritykset investoi Argentiinaan, niin sitten ne saa niin kuin siellä suojaa sen investointisuojasopimuksen perusteella. Ja siinä on sitten niin kuin omat menettelynsä sitten, että jos se yritys, joka on tehnyt sen investoinnin, kokee, että sen investointisuojaa on loukattu, niin sitten se voi aloittaa niin kuin suoraan sen investointisuojamenettelyn perusteella tämmöisen niin kuin keissin sitä valtioa vastaan. Eli siinä ei ole mitään semmoista niin kuin poliittista harkintaa välissä. Ja se on sitten tavallaan se juttu on aina sitten tavallaan se investoija vastaan se valtio, johon se on tehnyt se investointi, ja jossa sitten niin kuin sen mielestä on jotenkin rikottu sitä investointisuojaa. Nämä voi olla vaikka joskus hyvinkin tämmöisiä, niin kuin, tai useinkin on tämmöisiä hyvinkin kontroversiaaleja juttuja, vaikkapa, että yritys on investoinut vaikkapa Saksaan johonkin ydinvoimaloihin. Tämä on olemassa oleva keissi, esimerkki. Ja sitten Saksa päättääkin ajaa ydinvoimatuotannon alas. Ja siitä tietysti aiheutuu sitten niin kuin tappioita sitten niille yrityksille, jotka on sitten niin kuin ulkomailta tullut Saksaan tekemään vaikkapa ydinvoimabisnestä. Niin tällaisessa tilanteessa ne voi vaatia sitten niin kuin vahingonkorvauksia eri perusteella siltä valtiolta. Se on sitten tietty eri asia, että saako ne. Mutta ne on tämmöisiä niin kuin tavallaan ad hoc tribunaaleja sitten, että siinä on tiettyjä tämmöisiä menettelyjä, joiden perusteella voidaan perustaa tämmöisiä, ne on yleensä sidottu johonkin tämmöiseen tiettyyn menettelyyn, nämä investointisuojamenettelyt, mutta se on käytännössä niin, että ne osapuolet yleensä valitsee niin kuin yhdessä yhden tämmöisen, niin kuin, ne on välimiehiksi sanotaan, eli tämmöinen vähän seksistinen termi, mutta ne on käytännössä, se on myös hyvin tämmöinen sovinistinen ala siinä mielessä, että käytännössä ne on useimmiten ollut itse asiassa miehiä, tällaisia keski-ikäisiä valkoisia miehiä, mutta ja sitten tämä, niin kun, jonka ne yhdessä valitsee, niin tai no ne vaihtelee ne menettelyt. Joskus on niin päin, että kumpikin valitsee niin kuin oman ja sitten ne valitsee tavallaan sitten sen yhteisen, eli jossain menettelyssä on näin päin, jossain toisinpäin. Mutta siinä on usein tämmöinen niin kuin kolmen välimiehen tämmöinen tavallaan päätöksentekoelin, joka sitten on koottu ratkaisemaan vain sitä juttua. Ja sitten siinä on, tietysti kun niin kuin siinä on usein isot taloudelliset intressit kyseessä, niin ne on tosi kalliita juttuja ja myös niin kuin ne vahingonkorvaukset voi olla todella isoja joskus. Että valtiot voi joutua maksamaan niin kuin, joskus niin kuin miljardejakin tällaisissa jutuissa. Ja näitä on sitten myös niin kuin immateriaalioikeuksiin liittyen on ollut tällaisia, että jos on esimerkiksi patenttisuojaa heikennetty, niin tällainen juttu on ollut. Ja sitten tämä mainittu, mikä oli tämä VTO-juttu, se tupakkatuotteita koskeva, niin tämmöinen juttu on ollut myös tässä niin kuin, tällaisessa niin kuin investointisuojamenettelyssä. Niissä kummassakin päädyttiin näissä tupakkakeisseissä siihen, että valtiot ei ollut rikkonut sitä investointisuojaa, että katsottiin, että siellä on niin kuin kansanterveyteen liittyviä oikeutettuja perusteita, jotka mahdollistavat tämän tyyppiset toimenpiteet. Mutta ei
tämä investointisuoja keissi, niin nämä 3 tuomaria ei ollut yksimielisiä siitä kuitenkaan. Yksi oli sitä mieltä, että oltaisiin rikottu. Tällaisia tietysti niin kuin EUn puitteissa on myös mahdollista sitten niin kuin EUn omien prosessien kautta niin kuin tavallaan jossain tilanteessa voi olla, että sitten, että jos on niin kuin yksittäistä yritystä koskeva joku päätös, minkä vaikka joku EUn komissio tekee, niin sellaisista voidaan valittaa sitten niin kuin tuonne yleensä ensimmäisen oikeusasteen tuomioistuimeen, tai jos ne on vaikkapa, meillä on tämmöinen niin kuin Alicantes Espanjassa toimii tämmöinen EUn tämmöinen imatelikeustoimisto, EUIPO, niin sen ratkaisuista esimerkiksi tavaramerkkien rekisteröinnissä ja mallioikeuksien rekisteröinnissä, niin niistä voidaan myös valittaa sitten sen jälkeen, kun on käyty ensin niin kuin se viraston sisäinen tämmöinen muutosmenettely, niin sitten voidaan valittaa tuonne EUn tuomioistuimen siihen niin kuin ensimmäisen oikeusasteen tuomioistuimen, että tämmöisiä niin kuin EUn sisäisiä on kans olemassa. Ehkä tuommoinen se kokonaiskuva, että hyvin monitahoinen ja sillä lailla tietysti niin kuin tutkijan näkökulmasta niin on ehkä vaikea saada sit tietoa näistä niin kuin yritysten välisistä, että jos on tämmöisiä niin kuin yritysten välisiä tämmöisiä välitystuomioistuimia tavallaan, jotka ei ole niin kuin virallisia tuomioistuimia, välimiesmenettely tai tämän tyyppinen, niin kun ne ei ole yleensä julkisia, niin niistä on tietenkin niin kuin hyvin vaikea saada mitään niin kuin tutkimukseenkaan tietoa sitten. Että nämä on yleensä julkisia nämä investointisuojaratkaisut, vaikka se on tavallaan siellä vähän niin kuin, no kyllä se niin kuin selkeästi tästä julkista kansainvälisoikeudellista sääntelyä on siinä mielessä, että ne perustuu näihin niin kuin valtioiden välisiin sopimuksiin, ne menettelyt, mutta sitten kuitenkin ne ei ole mitään niin kuin tällaisia niin kuin julkisen toimijan tavallaan, että se ei ole mikään virallinen tuomioistuin, joka niitä ratkoo, vaan ne on näitä niin kuin ad hoc tyyppisesti niin kuin koottuja näitä niin kuin kolmen päättäjän toimielimiä. Kyllä, kuulostaa mielenkiintoiselta ja semmoiselta, että on kyllä niin kuin haastava tutkimuskohde siinä ja mielenkiintoinen siinä, että on niin monitahoinen ja Kyllä, tosi monipuolinen. kyllä. Ja sitten nämä vielä niin kuin aika säännönmukaisesti jos katsotaan näitä investointisuojaratkaisuja ja myös näitä niin kuin VTOn näitä paneeliratkaisuja, niin ne on sellaisia niin kuin helposti 250-350 sivuisia dokumentteja. Et ne on myös niin kuin hyvin tämmöisiä niin kuin laajoja ja monitahoisia, mutta kyllä ne on ihan mielenkiintoisia myös, mutta niitä on ehkä tämänkin takia niin kuin vaikea käyttää myös esimerkiksi opetuksessa, että lukekaapa seuraavalla luennolla nämä kolme VTO-keissiä ja nämä pari investointisuojaratkaisua 1000 sivua helpolla. Niin. Onko se niin, että noi arbitraatiot tai ne välimiesmenettelyt tapahtuu yleensä niin kuin, Ruotsissa, Tukholmassa, kun eikö siellä ole se, mikä se on, Stockholm Arbitration Institute tai joku No tällainen? joo, voidaan käyttää semmoisia, että niissä on sitten niin kuin aika paljon varmaan niin kuin variaatiota, että minkälaisia niin kuin välityslausekkeita sitten halutaan käyttää, mutta kyllä joo, just tämä niin kuin kansainvälinen kauppakamari, sen alla tapahtuvaa niin kuin tällaista riidanratkaisua voi olla, mutta sitten voi olla kyllä hyvin monen tyyppistä, että ei ole välttämättä niin kuin sidottu näihin instituutioihin sitten mun käsityksen mukaan, mutta tosiaan niin kuin, mä en ole itse tällaisissa niin kuin missään välimiesmenettelyissä pahemmin ollut mukana, että joskus on tainnut kirjoittaa jonkun lausunnon, asiantuntijalausunnon johonkin, mutta niin kuin, tavallaan niistä mulla ei ole niin kuin hirveästi kokemusta, ja just kun ne on usein tai säännönmukaisesti sitten niin kuin myös, että ne ei ole julkisia ne ratkaisut, niin eipä niitä oikein sit pysty tutkimaankaan kauheasti. Tällainen. No sitten jos me mietitään sitä, että on just tällaisia, että voi EUn kautta saada EUn nostamaan jonkun asian eteenpäin, niin mikä sitten taas, jos Joo. Suomessa tehdään joku tällainen ratkaisu tai päätös tai tällainen näin, niin mikä niin kun,
mikä arvo sillä on versus sit, jos vaikka tällaiset suurvallat tekee jonkun niin kuin isomman päätöksen, jenkit tekee Aivan. jonkun tämmöisen päätöksen, niin miten näitä voisi niin kuin verrata? Joo, no mm, tota, tota. No kyllä niin kuin joillain alueilla sitten voi olla, että niin kuin kansallisesti pystytään ratkaisemaan hyvinkin isoja juttuja, esimerkiksi just henkilötietojen suojaan liittyen. Sitten voi olla niin kuin tosi merkittäviä kansallisia ratkaisuja, vaikkapa siellä just vaikkapa liittyen johonkin tekoälyyn tai jonkun vaikkapa Facebookin metan toimintaan, niin on voinut olla tavallaan vaikkapa, että Irlannin tietosuojaviranomainen on aika merkittävässä asemassa esimerkiksi ollut, kun sitten niin kuin Meta Euroopassa sijaitsee niin kuin siellä Irlannissa verotuksellisista syistä, eli se ei maksa varmaan käytännössä senttiäkään veroja EU-hun, mutta se antaa niin kuin sitten Irlannin tietosuojaviranomaisille sitten aika paljon toimivaltaa, että tällaisista sitten riippuu tavallaan, että miten niin kuin merkittävässä asemassa sitten niin kuin kansalliset toimijat on. Mutta kyllä niin kuin tuolla alueella ää, niin kyllä niillä sit voi olla merkitystä sitten niin kuin esimerkiksi kansallisilla tuomioistuinratkaisuillakin ja viranomaisratkaisuilla. Et siellä on niin kuin esimerkiksi patenttioikeudessa on tiettyjä tällaisia mekanismeja, että siellä niin kuin edellytetään esimerkiksi niin kuin patentin saamiseksi edellytetään, että on niin kuin globaalisti joku uusi keksintö, että se tutkitaan ei pelkästään, niin kuin, että onko se uusi Suomessa, vai että onko se uusi ihan niin kuin yleisesti missä tahansa, niin tällaisissa esimerkiksi sitten voi olla, että jos vaikka suomalainen tuomioistuin, ihan markkinaoikeus vaikkapa, jonka on mahdollisesti sitten vahvistanut korkein oikeus, jos se vaikka toteaa, tai korkein hallinto-oikeus, että ei ollutkaan niin kuin pätevä joku patentti tällä perusteella Suomessa, niin jos sitä samaa keksintöä on sitten niin kuin haettu ja saatu patentteja sitten muualla maailmassa, niin kyllä niin kuin tällaisen ottaa huomioon sitten, että jos tällainen tuomioistuinratkaisu on tullut Suomesta, niin ei se tietenkään sido sitten niitä muita tuomioistuimia, mutta että tavallaan kun just tällä alalla niin teknologiat ja toimijat voi toimia aika globaalisti, niin sitten niillä on tämmöisiä niin kuin vaikutuksia, että se on tavallaan niin kuin, että voi vaikuttaa jossain niin kuin toisessa maassa näihin prosesseihin sitten, tai sitten voi olla tällaisia, niin kuin, että joku teknologia vaikka tai joku tuote, minkä joku tuo jonkun uuden tuotteen markkinoille, niin sitten joku vaikka patentinhaltija jossain maassa väittää, että tämä rikkoo sitten niin kuin tätä patenttisuojaa, mitä on saatu, niin sitten voi olla että tavallaan, että, sit just, että muissa maissa sitten tämä niin kuin samantyyppinen prosessi käydään, joka koskee käytännössä niin kuin samaa teknologiaa, joka on patentoitu muissakin maissa, niin kyllä ne sitten niin kuin tavallaan ottaneet kansainvälisiä ratkaisuja, vertailtavissa olevia ratkaisuja huomioon ja viittaakin niihin sitten usein, että kun lukee noita niin kuin joskus saksalaisia tai brittiratkaisuja, niin niissä on usein viitattu niin kuin ulkomaisiin ratkaisuihinkin, että siellä tätä ajateltiin tällä ja tällä tavalla ja näin tätä käytännössä samaa patentoitua teknologiaa, niin siellä on ehkä tällä alalla niin kuin tavallista enemmän niin kuin tällaista, että tuomioistuimetkin niin kuin viittaa tällä tavalla ja se varmaan johtuu niin kuin siitä, että siellä on paljon tätä kansainvälistä harmonisointia. Se on niin kuin pitkältä ajalta 1800-luvun lopussa jo silloin solmittiin tämmöisiä laajoja kansainvälisiä sopimuksia tuolla alueella. Ja sitten tietty EU on harmonisoinut paljon ja eurooppalaista harmonisointia on myös muuta kuin EU-harmonisointia. Että siellä on tämä Euroopan patenttisopimus esimerkiksi. Ja nyt siellä on vielä, ehkä tämä on ehkä hyvä mainita vielä näistä oikeudenkäynneistä, että nyt on niin kuin patenttiasioissa on tämmöinen erillinen yhteisöpatentti, yhtenäispatenttituomioistuin, joka on niin kuin EUn sisäinen, mutta siinä ei ole kaikki EU-maat ei ole kuitenkaan mukana siinä, että siinä Espanja esimerkiksi on ulkopuolella. Mutta se ratkoo sitten tavallaan tämmöisiä, että voi silloin kun hakee patenttia, niin voi niin kuin valita, että haluatko tämmöisen niin kuin yhtenäispatentin sitten kattamaan sen koko alueen, mitä se koskee. Ja sitten jos valitsee sen ja saa sen patentin, niin sitten
niitä sitten prosessataan tässä niin kuin uudessa tuomioistuimessa. Mielenkiintoista, ja me just mietittiin, että kun se on toimii niin globaalisti, että miten, että sillä voi olla tavallaan enemmänkin Joo, vaikutusta just kun tämä ala on niin globaalisti leviävä ja toimii kyllä, kyllä. monessa eri Että näitä paikassa. mielenkiintoisia kysymyksiä riittää kyllä paljon. Ja nyt tällä hetkellä esimerkiksi paljon lehdissäkin on voinut lukea tavallaan tällaista niin kuin tekoälyn, tekoälyn kehittämiseen liittyviä kysymyksiä myös, että on voitu käyttää sitten niin kuin tekoälyn treenaamisessa jotain niin kuin nettiaineistoja, joista niin kuin merkittäväkin osa voi olla tekijänoikeuden suojaamia. Mm. Ja niistä ei hirveästi sitten ole välttämättä niin kuin kyselty mitään lupia, että sitten on vaan käytetty. Ja tässä on niin kuin erityyppisiä sääntelyjä sitten kanssa, että miten tämmöinen niin kuin mahdollistetaan eri niin kuin maissa ja jurisdiktioissa. Ja sitten tavallaan, että mitä se sitten tarkoittaa, jos vaikka Yhdysvalloissa tai jossain Kiinassa on käytetty niin kuin tällaisia tekijänoikeuden suojaamia materiaaleja, jotka on niin kuin myös EU:ssa suojattu, niin sitten jos ei ole niin kuin lupia kyselty eikä saatu, niin mitä se tarkoittaa sen lopputuloksen kannalta, että sitten kun sulla on se laaja kielimalli, joku mikä tämä DeepSeek, niin DeepSeek tai joku ChatGPT tai Notebook, LM, joku muu, niin tavallaan, että mitä se tarkoittaa tavallaan tässä suhteessa, että riittääkö se niin kuin tavallaan sitten näiden tekijänoikeuskysymysten taklaamiseen, että se varsinainen tavallaan se kehitystyö on tapahtunut sitten vaikka EUn ulkopuolella, että tarkoittaako se sitä, että ei ole loukattu niin kuin EUssa tekijänoikeuksia, vai riittääkö se, että ne on että ne on ollut niin kuin tekijänoikeuden suojaamia myös niin kuin EU-alueella, että sille ei olisi väliä, että missä se fyysisesti on tehty se tekoälyn treenaaminen, niin näihin ei ole mitään semmoisia niin kuin valmiita vastauksia, mutta että tavallaan tuo myös tätä niin kuin globaalia tematiikkaa tavallaan tähänkin puoleen. Mm. Ja toi on hyvä, toi olikin vähän meidän seuraava kysymys, että jos on luotu tällaisia yleisiä monien maiden yhteisiä tavoitteita tai tämmöisiä päämääriä ja sitten niitä rikotaan, Joo, niin että minkälaisia sanktioita siihen tulee, mutta sä niin vähän sanoitkin, että se vähän joo, riippuu just, että kyllä. Joo, hyvin paljon niin kuin siitä, että se TRIPS-sopimus esimerkiksi, joka on se maailmankauppajärjestön osa, niin se oikeastaan niin kuin, sieltä tulee semmoinen tietty perusminimitaso, että sitten jos niin kuin sen perusminimitason tavallaan, jos sitä ei täytä, niin sitten tavallaan niin kuin se mekanismi on käytössä silloin, ja sitten voi niin kuin, vaikkapa EU voi sitten, niin kuin, vaikkapa näissä Kiinaa koskevissa keisseissä voi sitten niin kuin vedota siihen, että tässä on rikottu jotain näitä TRIPS-sopimuksen määräyksiä. Sitten voi olla niin kuin, sit myös niin kuin EU tekee myös tämmöisiä niin kuin esimerkiksi kahdenvälisiä kauppasopimuksia sitten muiden maiden kanssa. Että siellä on, mitäs niitä nyt sitten viimeaikaisia, ootas nyt, kun mä muistelen, Etelä-Korea ja olisiko Peru ja jotain näitä, mikä se yksi oli. En mä nyt muista tarkkaan näitä, mutta tavallaan että tämmöisiä niin kuin kauppasopimuksia, joissa sitten sovitaan niin kuin immateriaalioikeuksiin laajemmin asioita, myös niin kuin vaikkapa tulleihin ja vaikka johonkin maataloustuotteiden ja tekstiilituotteiden niin kuin sääntelyyn liittyviä asioita, niin niissä on myös niin kuin tyypillisesti jotain tällaisia niin kuin immateriaalioikeuteen liittyviä lukuja niissä kauppasopimuksissa nykyään. Ja niissä on myös tämmöiset omat menettelyt, että sitten jos niin kuin toinen osapuoli kokee, että toinen on rikkonut sitä kauppasopimusta, niin sitten siinä voi olla tämmöinen niin kuin oma riitojen ratkaisumenettely. Niin sitten niin kuin esimerkiksi sit EU voi viedä niin kuin niissä menettelyissä myös jotain asioita eteenpäin. Ja useimmiten sitten just tavallaan sen tyyppisiä, jos tämmöinen on tehty jonkun valtion kanssa, joka koetaan, että on sitten rikkonut jotain niin kuin tämän alan sääntelyä, niin niissä kauppasopimuksissa voi olla sellaisia asioita, mitä sitten esimerkiksi TRIPS-sopimus ei kata. Että siellä voi olla esimerkiksi niin kuin EUlle tärkeitä asioita näissä kauppasopimuksissa on esimerkiksi maantieteellisen alkuperän tunnukset, esimerkiksi samppania, nimi, konjakki, ja nämä usein tämmöisiä niin kuin alkoholituotteisiin liittyy. Suomessa taitaa olla, onko mämmi? Mämmi taitaa olla tämmöinen alkuperäisnimi, niin tavallaan, että jos sitten niin kuin koetaan, että näitä sääntöjä
on rikottu, niin sit voi, niin kuin EU voi tavallaan vedota näihin kauppasopimuksiin sit myös jotain osapuolia vastaan. Toki siellä on niin kuin muutakin, sitten voi olla niin kuin lääkealaan liittyviä jotain erityissääntöjä ja tämän tyyppisiä, mitkä sitten tyypillisesti ajatellaan, että ne suojaa sitten niin kuin eurooppalaisia intressejä, että niitä sitten voidaan niin kuin tämmöisissä menettelyissä. Ja ehkä sitten sekin, että siellä on tämmöinen mahdollisuus sekä tässä niin kuin kahdenvälisissä kauppasopimuksissa, että sitten tässä sitten on tämä TRIPS-sopimus, joka takaa sen minimisuojan, niin tavallaan sitten että voidaan vedota tällaisiin menettelyihin ja uhata niillä, niin usein sekin voi saada sitten jotain muutoksia aikaan, Kyllä. ainakin pienempien toimijoiden kanssa. Että usein näihin liittyy sitten tietty tämänkin tyyppinen asetelma, että EU kuitenkin sitten aika isona kauppa-alueena voi sitten niin kuin enemmän saada sitten itselleen suosiollisia kauppasopimuksia ja tällaisia ehtoja niihin, ja sitten myös pystyy niin kuin painostamaan taloudellisesti varmaan helpommin. Et nyt on vähemmän kehittyneitä maita. Mm. Haluatko sanoa meidän viimeisen kysymyksen? Niin, no eli että mitä ajankohtaisia haasteita, sähän on niitä tässä nyt siis luetellut jo aika paljon, Joo, niin kuin, jos nostaisit siitä vaikka semmoiset ehkä isoimmat, mitä tällä hetkellä on, ja miten itse ehkä ratkaisisit ne. joo. No varmaan niin kuin, nyt ehkä ihan kaikista ajankohtaisimpana varmaan, että mitä Trumpin aikana sitten niin kuin tapahtui niin kuin EU-sääntelylle, kun sitten siellä on Trumpin kaverit sitten näiden alustatalous- ja teknologiayritysten johtajat sitten niin kuin myös varmaan pystyy vaikuttamaan. Et nyt EU on viime aikoina antanut tosi paljon tavallaan niin kuin alustatalouden ja tällaisen digisääntelyn tavallaan erilaisia niin kuin pitkällekin meneviä asetuksia, jotka sitten niin kuin nämä yhdysvaltalaiset yritykset kokee hankalana, että lähteekö niin kuin EU sitten kuin voimakkaasti purkamaan näitä tai mukautumaan tällaisiin vaatimuksiin, niin se on kyllä niin kuin mielenkiintoista nähdä. Ja sitten varmaan toi VTO-alue sitten kanssa on semmoinen, että kun tuntuu, että, niin kuin, että jos ollaan siirrytty tämmöiseen niin kuin voimapolitiikkaan sitten, missä niin kuin isot toimijat määrittää sitten Yhdysvallat, Kiina ja niin edespäin, niin erilaisia asioita, niin tavallaan, että näin vettyykö toi niin kuin VTOn riitojen ratkaisumenettely esimerkiksi sitten, kun siellä on Yhdysvallat on myös niin kuin kieltäytynyt nimittämästä uusia jäseniä siihen VTO-riitojen ratkaisumenettelyyn, siihen appellate bodyin, niin se käytännössä niin kuin sieltä niistä paneeliratkaisusta, joka on se ensimmäinen, mikä sieltä tulee tavallaan sitten, jos sinne viedään juttuja, niin tavallaan mä en tiedä, miten siinä niin kuin käy, että käytännössä ne ei pääse niin kuin etenemään sinne niin kuin valitusvaiheeseen, tai sieltä ei ainakaan saada ratkaisuja. Että se on myös niin kuin tämmöinen merkittävä. Että kyllä tuo on niin kuin isoja tämmöisiä kysymyksiä on niin kuin näihin liittyen. Varmaan tuo VTO ja sitten just tavallaan tämä, että missä määrin niin kuin sitten esimerkiksi Yhdysvallat ja osittain myös Kiina pystyy vaikuttamaan niin kuin eurooppalaiseen politiikkaan ja lainsäädäntöön ja sen soveltamiseen. Että nyt sitten tietty EU-sakin on sitten tullut tällaisia niin kuin vasta tavallaan, tai tavallaan niin kuin tämän tyyppistä keskustelua sit myös tällaisesta niin kuin kilpailukykynäkökulmasta ja innovaationäkökulmasta, että onko ne niin kuin myös siinä mielessä liian raskaita nämä eurooppalaiset sääntelyt yrityksille, että ne ei niin kuin sitten pysty kilpailemaan esimerkiksi yhdysvaltalaisten toimijoiden kanssa, niin voi hyvin olla, että niin kuin jotain sitten niin kuin vedetäänkin pois. Ja nyt esimerkiksi edellispäivänä kuulin, että tämmöinen EU-komission tämmöinen ehdottama, joka koskee tällaisia standardiessentiaalipatenttien käytännössä niin kuin niiden semmoista uuden tyyppistä sääntelymekanismia, niin se vedettiin pois. Ei välttämättä Suomen näkökulmasta huono asia ollenkaan, kun Suomessa niin kuin Nokia on merkittävä tällaisten patenttien lisensioija, ja se tekee niin kuin liikevoittoa näillä todella paljon, ja toi olisi käytännössä vaikuttanut negatiivisesti sitten sen toimintaan. Ehkä joku Ruotsi ja Alankomaat on kanssa samantyyppisessä tilanteessa, että niillä olisi ollut niin kuin enemmän haittaa kuin hyötyä. Että saksalainen autoteollisuus käytännössä olisi ollut se hyötyjä tuossa, mutta nyt se vedettiin pois. Että mä en tiedä, onko tämäkin tavallaan sitten osittain tällaista
ennakointia, että tästä olisi voinut tulla myös tämmöisiä niin kuin geopoliittisia kiistoja myös tästä sääntelystä, kun se olisi rokottanut tiettyjä amerikkalaisia tämmöisiä patenttien haltijoita sitten myös. Ja ehkä sitten tästä tämä Mario Draghin tämä Euroopan kilpailukykyä koskeva raportti, jossa niin kuin kiinnitettiin huomioon just tähän niin kuin sääntelyn liiallisuuteen ja siihen, että on liikaa byrokratiaa, niin sitä kyllä tämä asetusehdotus myös luonut. Tämmöisiä varmaan, niin kuin, eikä mulla ole mitään niin kuin ratkaisuja tietenkään mihinkään, että mä enemmänkin katselen, että mitä uutta tulee ja sitten niitä voi sitten ampua alas ja kritisoida ja tietysti niin kuin joskus voi löytää jotain hyviäkin kehityksiä, mutta enemmän sitä yrittää löytää niin kuin kritiikin kohteita sitten kussakin sääntelyssä aina, niin se on niin kuin se oma prokkis enemmän. Kyllä. Kuulostaa hirmun mielenkiintoiselta ja semmoiselta, että on kyllä niin kuin paljon asioita ja en niin kuin yhtään epäile, että on välillä vähän haastettakin pysyä niin kuin kärryillä, kun tulee Kyllä, niin. näinpä. Mut ehkä se Tuleeko pitää lisää? sitten mielen virkeänä, kun tulee sitä uutta koko ajan. No No niin, niin, Pääsee jumittumaan vanhaan. ihan varmasti. Näinpä. Niin kuin ajankohtainen ja semmoinen kyllä, että mitä koko ajan tarvitaan enemmän ja enemmän. Ja Kyllä, joo. Että kyllä, niin kuin, varmaan semmoinen alue, missä niin kuin jatkossakin kyllä niin kuin asiantuntemusta tarvitaan entistä enemmän. töitä riittää. Kyllä. Et suositus vaan lähteä sitten teillekin tälle alalle, jos vaan kiinnostaa. Ehdottomasti ja ehdottomasti kyllä lisäsi omaa kiinnostusta, kun kuuli vähän enemmän. Ja. Joo, kiva. Terkkarin tekemiseen. Niin. Niinpä. Mutta on kyllä niin kuin, kiva kuulla näitä niin kuin, juttuja ja varsinkin noin niin kuin riidanratkaisumenetelmät niin kiinnosti itseäni tosi paljon, että on niin kuin monipuolisia ja just se, Joo. että siinä mielessä hyvä, että se, että, niin kuin, että Suomessa tehdään joku päätös versus sitten jossain suurvallassa, niin että silläkin on niin kuin periaatteessa merkitystä, että se ei ole niin kuin suoranainen niin, että Suomessa tehtävällä päätöksellä olisi jotenkin tosi paljon vähemmän Niinpä. merkitystä. Se oli kyllä Joo, kyllä hyvä kuulla. niihinkin voidaan viitata ja antaa merkitystä. Niin, Niinkin päin, vaikka ei se nyt välttämättä pääsääntöisesti mene, että yleensä ne on niitä saksalaisia, brittiläisiä ja jotain muita sitten niin kuin isompien jurisdiktioiden keissejä, mutta kyllä näinkin päin välillä menee. kyllä. Mutta tuleeko meillä muuta kysyttävää? Ei ehkä tähän. Ei ehkä tässä Selvä. kohtaa. No niin. Laitellaan lisää kysymyksiä vaikka sähköpostilla, jos Joo, laittakaa tulee ihmeessä, jotain tulee vielä lisää, jotain. mutta Joo. tässä kohtaa me kiitetään Kiitos. valtavasti. Tämä oli ihan mukava Joo, kiitos. osallistua. No niin. Nähdään sitten kurssilla. Nähdään kurssilla, joo. Ja tsemppii tämän loppuun viemiseen. Kiitos Yes. paljon. Kiitos. Moi.